Mä en tiedä, kenen tarvii kuulla tää tänään, mutta useimmat asiantuntijat epäonnistuu markkinoinnissaan ihan omaa syytään. Käsi sydämelle. Saatko markkinoinnista tuloksia, joita sä haluat? Jos sä saat, onnittelut. Sillä silloin sä tiedät, mitä sä teet. Mutta jos sä et saa, tiedät sä, mistä se johtuu. Mä oon varma, että se juurisyy on jompikumpi näistä. Joko sun viesti on sekava, sä puhut jutuista, josta asiakas ei ymmärrä, tai niin monesta eri asiasta, että asiakkaalle ei voi muodostua selkeää kuvaa, mitä sun yritykseltä saa. Tai sitten sun asiakaspolku on katkonainen. Asiakas näkee mainoksen somessa, mutta koska sun palveluita ei osteta heräteostoksena, hän unohtaa sun yrityksen saman tien. Kyllä, nämä on hyvin perusasioita. Miten puhut, kenelle, missä ja miten. Mutta jos nämä ei ole kunnossa, sun markkinointi ei voi tuottaa. No, onneksi nämä jutut voidaan hoitaa kuntoon. Mä oon Kari Koski-Kallio, tarinan avulla tehokas markkinointi on yksinkertaista. Jos sä haluat lisää markkinointivinkkejä, laita tiliseurantaa.